Täällä tänään 11.2. kuvaamme malliston, ensimmäisen mallistomme kappaleita. Aika kylmät ovat fiilikset. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moikka. Otto, 1. Käy, sun pitää sanoa. Täällä on ihan vitu hyvin käyty. Eiku, laita pois. Aika hyvä. Onks räkää? Ei vielä ujaa. No kun tässä oli toi tiel, toi puus. Hyppää, Annika. Hyvä, Annika. Oh, kylmä käsi! No. Mikä me tuli? Okei, hyvä. Tosiaan sun näkemään! Tuleeks verta? Ei. Wow, aika hot. Okei. Tota, mitä nyt vaihdetaan? Aika kuva mun ihon värisiin sukkiksiin, Annika. Koi tunne. Mulki alkaa olemaan varpais aika. Okei. Nyt on tää. Oho. Oi, oi. No eli nyt siis on tää kuvauspäivä ohi. Aikamoinen päivä, tai siis iltapäivä olikin. Mutta ok. Ui, paha olo. Musta tuntuu, että mä oon pissalla.